Tää saisi vielä muutaman tunnin ajan nautiskella linnunpyynnistä. Tää vaihtuu maaliskuun huhtikuulle ja tämä huvi loppuu myös riekon osalta. Ja saa pikkuhiljaa laittaa varastorasvat pyssyihin ja lykätä ne kaupin perälle oottelemaan syksyä. Tai itse asiassa ei syksyä, vaan kevättä ja kesää ja ampumarataa kertoa, mitä kyllä nyt tulee varmasti ihan jonkun verran. Varsinkin pystytuolta kautta huonota tuolta tekee mieli. Reenataan lisää ampumista. Perukummia hukkasin tuossa pitkänä pärjäntänä aurinkolasit jonnekin. Oli pilkkikisät jälkimainingit, niin tottahan lasit hukkuu sitten sinne illan mittaan. Ehkä se muutaman tunnin jaksaa just siristellä, varsinkin kun aurinko on pikkuhiljaa laskemassa. Nyt tulee muuten sen verran jyrkän näköinen. Rinneet pitää ehkä ottaa kaksi kättä käyttöön. Tai sitten ei, painetta on täysin. Huiii! Joo, hyviä sitä selvittiin näköjään. Tulin tähän vielä. Ajattelin, että tulen siis tutuille paikoille, mutta lähinnä sitä B-paikalta, niin siinä tuli pari metsästäjiä just pois. Mä tästä sanoin, että tässä oli lähellä näkynyt paljon lintuja eikä muita pyytäjiä, niin käymään sitä tässä. Tällä puolella tietä uusilla mestoilla. Ihan toisella kiva, että saa vähän uutta perspektiiviä vielä tälle viimeisenäkin päivänä tähän touhuun. Ajattelin myös, että voisin näyttää ihan vaan teoriassa, että miten noita riekkoansalankoja, pyyntilankoja laitetaan. Vaikka en todellakaan ole mikään mestari siinä, mutta ihan jos jollakin sattuu kiinnostamaan, niin näyttää, että mistä hommasta on kyse. Pyytämäänhän niitä nyt ei toki saa jättää, kun pyynti loppuu tänne, mutta ihan vaan niin kuin näin vuoksi. Toivotaan, että saatais piikille kiväärin kanssa joku lintu ennen sitä. Aikamoisen kelille ja vielä viimeiselle päivälle. Ei tuule yhtä ja -1 pakkasta ja aurinko lämmittää. Nautiskellaan vielä kun voi. Se ei tällä hetkellä ole hirmu hankala. On se olosuhde vähän muuttunut täällä, kun on tullut parina päivänä lunta vähän reilummin. Meinaa ihan upottaa valmiilla jäljellä. Jos pääsen mihinkään, niin meidän tästä tätä niiden toisten metsästä jälkeä tuohon vähän ylemmäs ja sitten poikkea omalle uralle. Sitä koettaa aina ottaa totta kai omaa jälleen oma ura heti alusta lähtien, mutta nyt kun oli tietoa, että mistä lintoja todennäköisesti löytyy, niin seurataan nyt tätä jälkeä vielä hetken aikaa. Plus, että jos tuo alkaa taas upottamaan tuohonkin, niin se on näillä lyhkäisellä suksella vähän kenkkumainen mennä. Mutta tuo on nyppylän päälle, kun päästään, niin sitten varmaan helpottaa. Mutta se kohta helpottaa. Kyllähän täällä ihan jonkun verran tuota tämpivästä jälkeä näkyy. Sitten kun vielä keksittää, minne linnat on mennyt. Mutta joo, kaikki eläin mitä näkyy nyt on varmasti tuoreita, kun satoo tuohon puoleen päivän asti lunta. Mennään me tuonne ylemmäs ja katsotaan, jos löytää sieltä ja lintujakin jälkeen päästä. Me lähdettiin omalle uralle ja hienostahan tää kantaa. Ei mitään ole. Ja lämmin on tullut. Äsken nykypäivä ensimmäinen lintu, mutta lähti väärään suuntaan, liiteli niin monta sataa metriä, että ajattelin, että antaa vaan mennä. Olisiko täältä löytyy reitin varata tai suunniteltu reitin varata paremmin? Tää on kyllä taas semmoiset olosuhteet, että sitä kun on joskus kuullut nuorena tarinoita pohjoisen kevät hangista, niin tältä se on aika lailla mielessä näyttänyt. Voi kuin ihmetellä. On kaunista, on niin hienoa. Niin, me on tässä nyt jo kohta 6 kilometriä edeltä, niin nyt löytyy ensimmäiset tommoset 6 kilometriä puhreat jäljet. Pitää vaan takia kertaa siellä olla tarkkaan. Ja siellä meillä on puussa ensimmäinen.
että sinne jäi yksi. Kyllä lähti, niitä oli iso porukka. Lähti liikkeelle, katsotte lyhyettä. Iso oli porukka. Varmaan 340 lintua. Sitten kun ne lähti liikkeelle. Osa niistä meni tonne. Just meidän sanotaan hyvälle suunnille, eikä sieltä lähti tällissä. Semmonen olo, että kyllä se varmasti jäi. Oli hyvä laukkaus ja 100 metriä matkaa. Tosi ideaali. Ideaali matka. Ja hyvä rauhallinen ampumapaikka. Niin en näe, että miksei olisi jäänyt. Käydään tarkistaa tuolla se puolella. Ainakin äsken makasi. Nähän se on jäänyt samaan asentoon, missä olikin. Ihan suoraan. Ai ai ai. On tämä vain nättiä puuhaa. On. Joo, tässä se kiepissä. Kiepissä makkoili. Siitä on tullut rinnan yläpuolelta. Ulos. Jes. Tolihan se onnistuminen. Ja nyt kun on pyssy kohdilla ja otti hyvän laukkauksen, niin 100 metristä just siihen mihin tähtäsi, niin tuohon niinku kaalon tyven alapuolelle. Siinä osumalla. Mutta lintuja oli tuossa paljon. Katsotaan, jos siltä saattaisi vielä joku toinen tavoitettua. Mutta jes, hyvä alku. Tai en tiedä alku on tässä varmaan 6-7 kilometriä hiihtynyt, mutta kuitenkin. Jotenkin sitten semmoisen ratkaisun tosiaan, että en ampunut sitä puussa olevaa, vaan katsoin, että siinä oli kiepissä maassa. Monta riekkaa puitteen alla, niin otin sitten niistä, kun yhteen oli vähän lyhyempi matka ja parempi linja, niin totta kai sitten otin paremman laukauksen siihen. Ja matka oli täysmittarin mukaan 101 metriä. Eli aika miellyttävä matka omille ampumatajoille. Kyllä se taas palkittiin. Ne olisi taas palkinnon, vaikka ei tullutkaan lintaa, mutta nyt saa laitettua herkku illalle. Niin päättyneen riekkakauden kunniaksi, kun muutama riekko valmiin. Jos sitä vielä jonkun saa lisää. Jatketaan tänne, ne tuli oikealle suunnalle. Autoi kohti riekatkin, kenestä joku haluaa vielä pompata minun mukaan auttua. Tänne on myös vähän päälle, niin osaa niistä lentää. Tästä lähtee sekä tänne laille, että sitten alaspäin tuota rinteeseen paremmin. Siellä on rinteessä toi tänne. Joo, en vielä päässyt muistan kunnan ampumaan paikalle sen verran, koko ajan jotakin risuja ja mennä kävi edessä. Tai se nyt on mennyt koko ajan tuonne oikeaan suuntaan. On vahva luotti, kun vielä löydetään, niin päästään kokeilemaan. Jossakin voi vielä toinenkin säännöllä vähän enemmän.
vähän enemmän syömistä. Syömistä puolelle nälkä alkaa olla kyllä tässä aika kovaa, mutta onneksi tässä edetään oikeaan suuntaan koko ajan. Kyllä sitten tämmönen kunnon riekko. Tää joka puolella saadaan mennäisesti. Mä voin olla se riekka, mutta ne on kaikki vähän lisuja takana. Katsotaan, jos saataan suoraan riviin. Tää on hankala, kun tavallaan mä voin tässä itse sitten koettaa päästä ampumaan samalla koettaa säätää kamerat ja kaikki. Ei oo kyllä helppo laittaa. Tuolla onkin paljon lintuja. Tässä nyt kävi niin, että oli ekana se yksi lintu, minkä ammuin. Ja sitten taas siinä oli aika lähellä tässä. Elikkä se voitaisiin jolta pääsi ampumaan se, että me pitää mukaan päästä toinen lintupussi. Ammuin sitten senkin. Nyt on kolme riekkoa. Oliko sulla niin henkilökohtainen kiintiö siihen? Ai ai. Jumalan kautta mikä lopetus. Jumalan kautta mikä lopetus metsityskauden. Ja siellähän meillä on ensimmäinen lintupuu alla. Ensimmäinen. Jes. Ja sitten vielä toinen ai. Tuolla taitaa olla tuon puolella. Pikku hetki. Siellähän se makaa yhtä lailla. Vitsi, mä taas vielä lisää näitä lintuja tuolla. Ja tuolla eessäkin pääsi antamaan heti. Jaa, tossa olisi 30 metrin päässä lintupuussa. Nyt jättää kyllä ampumatta. On täällä kyllä riekkoja ihan mahtavasti. Todella kesyi. Aivan todella kesyi. Tääkin sinä taluttuna hienoa. Tässä on taas näin varmaan varjinta riekkaa puissa. Sulta on muutkaan päässä. Tää on näin kesyjä nää lintut. Lähdetään, tai jos olisi jonkun vielä kameraa jollakin hiellä valolla. Nyt lennään tänne ammuun. Nyt kiva katsella, kiva kun ne syöpi. Niitä näkyy tällä sivussa vielä hirveä määrä, mutta kyllä se on tämän päivän ja tämän kauden linnat ammuttu meillä kyllä nyt. Tämä oli vähän lopetus tälle kevätpyynnin riekostukselle. Noita lintuja jäi vielä ainakin se paikapaletta tuohon takkaan. Ja olisin vielä päässyt varmaan ainakin parikymmentä lintua ampumaan. Nämä paikat olivat sellaista metristä, mutta mä olen mielelläni tällä kertaa. Näillä isoissa kuvassa on väliä, mutta on paiteena. Hyvää mieliä kyllä tuosta kolmesta linnustakin jo. Plus sitten yhdestä, mikä on mun aikaisemmin. Kaksi ihmistä syö jo muutaman kerran. Sehän on jo hienosti. Itse asiassa nyt kyllä kello on jo sen verran. Alkaa vähän tulla määrää vielä useampi kilometri autolle matkaa, niin entä jos sitä Ansalankaan hommaa nyt kohtaa. Mutta sitähän pitää installoida tähän ihan tosissaan semmonen reissu, missä lähtee joksi kaverai. Pyytää Ansalangalla riekkoa. Jos semmonen kiinnostaa, niin laitahan kommenttia. Ja muutenkin nyt alkaa pilkkikausi tästä kuumana kolkuttelemaan, niin ruvetaan niin hommiin seuraavaksi. Pilkkimistä ja metästöstä ja vähän kaikenlaista pöypöydä täällä Inarissa. Jos kiinnostaa, niin laitapa tilauksia. Ei katsin. Mukavaa kevättä kaikki. Pakko vielä kyllä sanoa tähän loppuun. Kyllä sitä voi ihminen olla onnellinen, kun sä tämmössä ympäristössä, tämmössä maastossa asuu.
on äärimmäisen etuoikeutettu tuolla. Toivottavasti tämä maasto säilyy myös tämmöisenä tuleville ihmisille, tuleville polville. Pahoin pelkään, että ei käy niin, mutta toivotaan parasta. Joo, ei siinä. Seuraava videon pari. Jossakin pari.